Ja viimeiset kolme kautta siellä Petrus Palmu pelasi. Oven Sound Attackin joukkueensa samalla kun on tulossa tämän ottelun ensimmäinen rangaistus ja se tulee kotijoukkueelle. Kampituksesta lähtee Urho Vaakanainen istunnolle. Kiekko pysyy edelleen keltapaidoilla. Snek laukoo. Kiekko jää Strömbärille, joka pääsee kääntämään, mutta ei saa kiekkoa kohti maalia. Vaakanainen pitää edelleen paineen hyökkäysalueella. Ville Koholle tulee paikkaa ja siitä kiekko ylänurkkaan. Saipa siirtyy 1-0 johtoon. 7-21 avauserää jäljellä. Saipa kapteeni tinttaa siitä kauden kuudennen maalinsa. 19 tehopistettä 35-vuotiaalla Imatran ketterän kasvatilla. Hallinen jättää kiekon siihen huonosti ja sen jälkeen on menossa Valtteri Virkkunen hyökkäys päätyä kohti. Ja Tirronen torjuu tämän läpisyöksyn, mutta rangaistus siitä kuitenkin tulee. Valtteri Virkkunen ei maaleja vielä tällä kaudella, 2 syöttöpistettä on tällä miehellä tilillään ja Erik Perin lähtee siitä istunnolle. Henrik Tallinderilta iso moka, mutta Juolevi on tässä tilanteessa parempi. Virkkunen pysäyttää kiekon ilmasta. Salmisen laukaus ja se uppoaa maaliin. Kotijoukkue siirtyy 2-0 johtoon Saku Salmisen kauden toisella osumalla. Saipa pystyy tuon TPS-puolustusalueen pienen mokan myötä kiekon riistämään. Se on Valtteri Virkkunen, joka ilmasta kiekon pysäyttää. Ja Saku Salmisen laukaus on tarkka. Ja Cody Kunik iskee siihen kiinni. Hyvin suojaa Kunik nyt kiekkoa. Ja sen jälkeen tulee kyllä Tallinderilta aika ikävän näköinen isku siihen selkään. Kyselee saman tien, että olethan kunnossa, joten Tallinner huomaa itsekin virheen tapahtuneen ja tämä ylivoima Tepsiltä se pysähtyy ennen kuin se on alkanutkaan. Ja Kurunapurku on heikko, näin pääsee Tanus yrittämään, mutta se osuu ilkeästi. Tämä kiekko sinne, katsotaan, siellä on. Se on Forsström ja hänen päähänsä tässä kiekko osuu. Se on tuo Tanuksen laukaus. Ja siihen Forsström heittäytyy ja saa kiekon sinne korvan paikkeille. Sen jälkeen vielä Taipalus kilauttaa tolppaa, no ylärimaa, mutta sepä meitä ei kiinnosta. Tanus etsii siitä vetopaikkaa, takaa tulee Petrus Palmulta sen verran koukkua. Ja sen jälkeen Palmu antaa kyllä aika lailla kovaa palautetta ja tästä tulokaspistepörssin kärki saa 10 minuutin käytösrangaistuksen. Kiekko on keskialueella. Kallion syöttö ei kuitenkaan omia löydä. Buric ei siihen pääse. Sen jälkeen on menossa Elmeri Kaksonen jo toiseen suuntaan ja ujuttaa sieltä kiekon maaliin. Elmeri Kaksonen vie kotijoukkueen 3-0 johtoon. Ja vähän varkain tämä Kaksosen tilanne syntyy. Uranottelu numero 499 ja kauden maali numero 10. TPS-puolustus ei saa vaan yksinkertaisesti Kaksosta kuriin. Nättinen pysähtyy. TPS pääsee kääntämään. Zach Buric hyökkäys alueelle. Takaa tulee Perrilahta loistavan syötön Heikkiselle, joka tinttaa sieltä kavennusosuman. 7.55 on tätä erää vielä jäljellä, kun TPS saa illan ensimmäisen maalinsa. Se on Ilkka Heikkisen 16 osuma tälle kaudelle. Ja TPS ilmoittautuu vielä peliin mukaan.